Hoi! Ja mitä haluaisin sanoa, Anjo? Siis mä haluan kermalletta siis. Mä haluan kertoa teille, eli siis te ne tietää, jos te heti tossa pelasin, kun näytin teille. Ja mä huomasin heti, että voi kehveli, että ääni niinku ihan kuulosti hiljemmalta, mutta mä yritän kyllä kulkeen kanssa väännätä jotain tai mitä hän enemmän osaa sanoa. Apua, kun täällä tulee. Jäik. Mut ihan sama. Myöskin mulla loppui just ammattikoulu, eikö ammattiopisto, siis ihan kaikenlaista tapahtuu just mulla ne viikonlopput niin edelleen. Ja tein kyllä kaikenlaista videoita. Tein kyllä lisää, jos mä saan tilan ja niin edelleen. Toivottavasti mä en niinku luovutakaan. Mä en haluaisi kyllä luovuttaa. Sitten se olisi kyllä ikäväkin. Mut mitähän niinekö? Taatani. Täällä on niin kehvelin kylmä, että nyt meni ihan väärään suuntaan, että tiedä missä mä olikaan ja mihin mä menenkään. Ja edelleen. Mut ihan sama. Ei niinku siinä muuta. Mut KPD kiittää ja kuittaa. Myöskin muistaakseni, että ei mulle tullut mieleenkään mitään. Haluaisin vaan kertoa pelistä, että kyllä pelaan ruutupia ja kaikenlaista. Mut se eipä siinä muuta keveli. KDP kiittää ja kuittaa. Ei kukko. Ihan sama. Hoi hoi.